Meidän jokaisen on kuoltava erään kerran. Joku aiemmin ja joku myöhemmin ja miten milloinkin, mutta jokainen, se on jokaisen meidän edessä eräänä päivänä. Ja meidän on tehtävä tilia täällä maan päällä. Me joudutaan valikoimaan tämä. Me tiedetään kumminkin, että tämä aika täällä, eletään me 70 vuotta, 80 vuotta. No hyvä on, jos eletään sinne asti, tämä maailma on siinä menossa, mutta jos eletään sinne asti 90 vuotta, se on silti lyhyttä verrattuna siihen iäisyyteen, mitä tiedetään taivaassa. Että, ja sillä tavalla, että monta kertaa me mennään ollaan uskossa tai uskomattomia, että me mennään täällä, me haalitaan tavaraa ja mammonaa ja kaiken, eikä väärin, se ei ole eikä väärinkään ole haalia tämmöisiä asioita, mutta sillä tavalla me unohdetaan se homma, että Jumala on kuullut semmoista asiasta, mä en ole aina kuullut ennen muuta, en ole kuullut tämmöistä asiaa kuin iäisyysmieltä. Iäisyysmielestä. Mikä on iäisyysmieli? Onko Jumala, mikä on iäisyysmieli? Mikä on iäisyysmieli? Se on semmoinen, että meidän mieli on toisessa Jeesuksessa Kristuksessa, me ymmärretään se, että me ei kerätä aatella tänne maan päälle, kerätään aatella taivaaseen. No kaikki tämä on katoa vaikka täällä maan päällä. Mikä ei ole kestävää täällä maan päällä? Ei mikään. Kaikki on tuulen henkäys vaan. Ja mä olin Jumalan eessä sitten tuossa joku aika sitten ja vähän murheissa ja sanoin Jumalan näin, että Jumala, mulla ei mitään sulle antaa. Mulla ei mitään sulle antaa, mitä sulla ei ole. Jumala kyselyt yhtäkkiä, onko sulla tuo? Onhan sulla antaa Jumala? Mä sanoin Jumalalle näin, että se mitä mulla on, sen mä annan sulle, se on minun sydän. Sen me voidaan antaa Jumalalle. Meidän sydämme voidaan antaa, meillä ei mitään muuta antaa Jumalalle. Meidän sydämme voidaan antaa Jumalalle. Ja turvautaa tänä päivänä täydestä sydämestä Jeesuksen Kristuksen. Jeesus ei sillä tavalla tykkää puolinaisesta, se ei mieli puolinaiseen sydämeen. Jeesus ei mieli puolinaiseen, se haluaa kaiken, se maksaa kaiken. Mutta me annetaan kaikki Jeesukselle, se maksaa kaiken, mutta silti meillä on kaikkia. Kun meidän Jeesuksessa on kaikki, mitä me tarvitaan. Ei me itsessään olla mitään. Mutta yhden toisessa vielä sanon näin, kun mä mietin semmoista asiaa. Miten joku ihminen voi mieltyä heikkouteen? Miten voi joku ihminen mieltyä heikkouteen? Paavali mieltyi heikkouteen. Paavali tiesi Jumalan salaisuuden. Se tiesi, että Jumala on heikossa näkevä. Ja tätä on saanut itse kokea, kun meni oikeasti on mitään. On menetyksiä ja on surua ja on sairauksia ja tämmöistä kaikessa. Niin sen on saanut kokea, että Jumala on kumminkin heikossa väkevää. Ja mä sanon, joudun sanomaan tässä kaikkien eessä itselle Jumalan kunniaksi. Minä tarvitsen Jumalaa Jeesusta koko sydämestä. Että kyllä ihminen on ihan poloinen ilman Jumalaa. Se tuolla saattaa retetöjä olla tuolla maailmassa. Semmoista, mitä nyt siellä onkin kuuluu, se oma luoli saattaa olla. Mutta se ei ole sitä. Silti ihminen on ihan poloinen tuolla maailmassa. Että kyllä mä täydestä sydämestä joudun sanomaan, että kyllä mä tarvitaan Jumalaa. Ja se, että justiin, että kun itse justiin ollut sillä tavalla Jumala, ei sanonut Jumalalle, että sanonut Jumalalle, että ei mulla oikeasti ole, niin kuin Jumala sulle mitään antaa, eikä mulla ole mitään, eikä mä osaa todistaa, en mä osaa puhua, en mä osaa laulaa, en mä osaa soittaa, soittimia. Mutta se, että kun Jumala näkee meidän syön, ei Jumala odotakaan meitä mitään, että meidän pitäisi tulla joku. Me tullaan semmoisena Jumalan luo, kun me ollaan. Ja mulla on hyvä mieltä, että tällaista nuoresta rukolla ystävää, silloin ne taivas tiedä. Ja kiitos Jumalalle kaikista. Ja tämä on yksi Jeesuksen työtä, mitä Jumala tekee. Jumala elää tänäkin päivänä. Jumala toimii tänä päivänä. Pyhä henkisen kautta. Siunasta kaikille. Aamen.